isosti velkaa mulle. No Bentley maksaa luonnossa tottakai, sillä hän on varmaan vähän tarpeita täyttämättä. Onks tää nyt sitä turripornoa, hei? Niin, mun pitää tääkin biisi jostakin hakee. Moni varmaan toistaa tätä samaa liikettä, eikä silloin kädessä ole ohjaaja. I was thinking someone should watch over Carmelita to make sure she is safe. All right, Salim. We couldn't have made it this far. Niin, sähän oot vaan vanha perva ukko loppujen lopuksi, Salim, ja minä haluan juoda nyt teetä. Go enjoy it. Aha, woppa dappa, mitäs tää on? Nyt on... Tää on tän nyt tää peli levyyn tai pleikkarin vikaa nyt tämä. Mitä vittua hei? Okei, nyt se loppu. I can sense it too, Bentley-san. Bentley-san. Rioitsi! Kaikki kolee. Tosiaan tässä on vaikka tää nyt on niinku 24 tuntia, niin se on se tavoite koko viikon lopulta. Elikkä mä striimaan tänä iltana vaan jonkun verran. Mä en striimaa nyt putkeen 24 tuntia ainakaan tänään. Tai niinku tänä päivänä lähde tekemään sitä urakkaa. Vaan niinku, että tässä koko viikonloppuna on tarkoitus striimata ja se olisi yhteensä 24 tuntia vähintään. Mä veikkaan, että se 24 tuntia tulee vielä erikseen huomenna. Joo, tässäkin hyvä. Nyt sitten lopputekstiä aikana. Just jutskotan näitä. Niin. Eli tosiaan, mä nyt vielä kertaan tämän idean tästä 24H, tai tästä viikonlopun striimiputkesta. Niille, jotka niinku on nyt vastattu pääs paikalle. Elikkä ideana on se, että mä striimaan koko viikonlopun. Ja niinku mahdollisimman paljon. Ja 24 tuntia on minimitavoite, että mä saan tänä viikonloppuna striimattua. Eli tässä nytten tänä perjantai-iltana mä striimaan niin pitkään kuin mä pystyn, koska mulla on vielä porukat kotona. Elikkä se on todennäköisesti johonkin 11-12 asti vähintään, tai niinku enintään, en tiiä. Niin tässä nyt striimaisin, se olisi nyt sit semmonen 4-5 tuntia, olisi jo niinku sitten tosta 24 tunnista tehty. Sitten huomenna jatkasin mahdollisimman aikaisin, kun niinku, jos joudun mennä tosiaan menen välissä nukkumaan, niin sitten jatkan aamulla tosi aikaisin. Sitten mulla tulee puolen päivän aikaan kavereita pelaa Smashia, eli se tulee sitten siihen striimiin. Ja sitten kun kaverit lähtee, niin mä jatkan kuitenkin edelleen sitten sitä striimaamista, niin se voisi olla, että sitten sunnuntai-aamuna voisi olla viimeistään sitten se 24 tuntia täynnä, tai sitten siinä sunnuntai-päivän aikana. Että niin kuin mahdollisimman paljon nyt vaan yritän striimata, että sitten vaikka tuon 24 tuntia tulisi täyteen, niin se ei tarkoita, että striimi loppuu, vaan mä jatkan sitä striimaamista niin pitkään kuin mä sitten jaksan. Että se voi olla, että se jää siihen 24 tuntiin, mutta se voi olla myös, että se jää, niin se jatkuu vielä niin kuin sunnuntainkin kokonaan. Niin toivottavasti nyt tajusitte, että tämän koko viikon lopun aikana on tarkoitus saada 24 tuntia vähintään striimattua, mutta se voi olla paljon enemmän, mitä mä striimaan koko viikon loppuna. Mä en tiedä, teekö mä mitään koostetta sitten välttämättä näistä striimeistä, mitä tästä viikonloppuna tulee, mutta todennäköisesti teen jotain pientä. Ostetta. Let it go! Let it go! I'm one with the wicked sky! Ei tos mitään Mitä Miksu on täällä? Niin sitten kun heti kun on joku pari, niin ruvetaan puhua. Joo, tossa on Miksu ja Kupe. Tää on... Crazy! Säkään ei voi ottaa mitenkään vakavasti tätä peliä. Ei! Kuole vaikka ne ei osu lähellekään. The fuck? Oh fuck man. Tähän pitäis nyt pistää se meemu, kun alkuasukkaat jahtaa Jack Sparrow Crashin naamassa. Crashilla on se tuo Sparrowin naama ja noilla alkuasukkaat on alkuasukkaita, mutta tää on ihan samanlainen tilanne. Ah.
on kyllä hieno bossi, mä tykkäsin tästä aikana. Kaikki jutut pystyy välttää sillä. No, mitä hittoa nyt? Miksei se menee sinne? Vaikeeta on vaan tuo vittu suunnan tähtääminen. That's what he said! Mene sinne suuhun! Siis ei ole todellista! Se ei mene sinne! Ei nytten... Jostakin... Siis ole totta! Nyt se meni sinne! Kiitos! Mene nyt! Ole tosissa! Sit kun se pitää sitä niin vähän aikaa, että sitä ei voi yrittää useampaa kertaa. I dare say! Quite a spectacular show! Superpelle 123, kiitos seuraamisesta. Vitu! Valkoiset lentävät rotat! Helvetti minun elämästäni! Saatana. Ja sit me heitetään kohteeksi tonne. No, se meni melkein. Tää on niinku kaks käännistä, mutta hei, ässä ihan... Älä yhtään, hei, mä oon tota tärkkää ampuja. Melkein. Joo, no, mä sen siltä sen. En mä sitä ole. Mulla on kylpypäivä. En mä sitä ole. Mulla on kylpypäivä. We know. Apua! Ei! Otahan siitä vähän kylmästä!
Oh shit. Ai jotain miehistä. Oh shit. This is beautiful, man. Yeah, baby. Tää on siistiä kyllä nyt. Nyt sentään tietää mihin ampuu. Katsotaan miten pitkälle mä pääsen tässä. Oi, kaikki ankat kuoli. Kakkikoli. Perfect! Onks tää nyt sitä pikaruokaa, kun tää on niin nopeeta? Ei! Sinne man. Joku vaan nautti sen mun takahuoneesta. Joo, Lightsaber nautti sitä kyllä tossa vähän liian. Lightsaber nautti banaani mun takahuoneesta. Sieltä tuli vähän sammakkoita. Yeah. Sammakoita ettei ja taakse. Ettei ja taakse! Saatana. Kiitos tiedosta, Lightsaber. Haluan tietää koko ajan, kuinka yrität voittaa minut. Lol. Tämä on tärkeää informaatiota. Tuo paistin panu. No mikä vetoon paistin? Täällä on. Tossahan se. Jep. Siihen. Sitten lisätään vähän oliiviöljyä. Mä en tosiaan näy nyt sitä chattia, niin älkää ihmetelkö. Mä tuun vilkaisemaan jossain välissä, mitä mä kokkaan. Vähän oliiviöljyä tuohon. Pee ole lämmin. Hyvä. Nyt voidaan pastaa jauhelihaa. Pihaa näin ja avaamista, kun on aina niin. Avataan se sillä perunan kuorimisveitsellä. Katsotaan paistaa ekaksi jauhelihaa ja sitten itse asiassa mä lykkään tuon muun siihen sekaan, kun se paistuu samalla. Tää on vielä vähän aikaa ruskistuu, niin mä lisään ton. Ei tää sama, en minä tee kasti. Ihan sama, mä teen ton lisäjutun tohon nytten sitten sekkaan, niin se valmistuu siinä samalla. Elikkä. Noniin, taks onkin syönyt ja Fifi vielä jatkaa vähän matkaa. Otetaan tästä. Kesäkurpitsa! Ja uvetaan, kuoritaan tästä tota näitä paloja tänne. Tai tätä niinku tänne sekaan. Tästä tulee vähän niinku, tää on niinku pastaa tekis. Tai niinku justiin niinku pastaa. Elikkä tota kuoritaan tätä niin kauan. Tällä perunan kuorimaveitsellä ihan näin. Että tota rupee tulee siemenkerrosta vastaan, kun se ei vissiin ole semmo... Sitä ei kannata tähän laittaa. Pitäisikö teijät nyt esitellä tässä näin, kun tuo ruoka valmistuu? Nyt esitellään meidän koirut! Eli tässä on tää, mistä mä en oikeesti henkilökohtaisesti hirveesti... Elikkä takko. Se on tämmönen... Tämmönen pikkukaveri. Siinä on semmonen mäyhkä välillä.
Näin, tyytyväisenä. Siinähän on nyt vissiin 6 vuotta on täyttänyt tai täyttää. Eikä rupee olla jo vähän vanhempi koira. Sitten täällä on meillä Pyffi. Niin, hän on tosi, tää koira on tosi vanha. Söpö! Niin, söpö olet. Niin, tuolla Pyffi tänne mä kapsutan sua lisää muusia. Hän on Pyffi. Ja nämä on tosiaan Tibetin mastiffeja nämä koirat. Elikkä semmosia isoja, pieniä karhuja periaatteessa. Isoja, pieniä, niin sitten pieniä karhuja nämä periaatteessa. Fifistä tietää, niinku, että minkälaisia Tibetin mastiffeista tulee iän myötä. Tulee tämmösiä rauhallisia ja ylisöpöjä. Joo, ylisöpö. Mä en tykkää hirveästi korosta, mutta sä oot poikka, sä oot semmonen inana koira. Aivan inana koira olet. Niin, kyllä säkin toko vähän. Jaa, ok, silloin kun sä et oo temppuille kauheasti. Mä sitten tänään sitten tarhaan ja... Kun mä oon syönyt, niin sit lähetään tarhaan. Tämä laitan tuossa tuon ruoan valmiiksi, niin sit mä vien teidät tarhaan. No niin, sen nuolesin minun kättä, että rapsuta nyt vielä vähän joku. Joo, tää ei näytä kyllä miltään maailman seksikkäämmältä ruoalta, mutta... Minkät? Sitten syömävälineet. Täältä näin. Käy vielä se äkkiä olomuksi tuolla. Siis tää on niinku... Yksi helpoimpia ja vaan halvempia ruokia ikinä tänne, että tähän voi laittaa kermaa jos haluaa, mutta niin lähinnä tähän tarvii rasvaa, elikkä margariinia tai öljyä, jauhelihaa ja sitten tää kesäkurkitsa. Nyt tämä halpa ja hyvä. Nyt tulee tää paras biisi ikinä. Ja tää mursu, tää on vaan jotain miehistä. Ah, tuoretta lihaa! No niin, nyt tulee paras. I'm stuck! The greatest evil scientist in the world! Stuck in a pipe. How could things get any worse? Tää se elämän koo. What? Se vittu veti vähän smooth walkin, se vähän lens ilmojen halki. Voi ei, lapsuus, please, älä tuu nyt traumatisoimaan mua, voi vittu. En jaksa oikeesti edes välittää vaikka vähän. JÄIS NYT VITTU PERKELE! Tää peli! Ei, perkele! Yes! Yes! Okei, okay, peli ei jäätynyt onneksi. Voi jumalauta! Ei vittu, mitä tos pitää tehdä? Jos tästä tehtäis riimake, missä tää olisi rikkinäisempi kuin nyt, niin meikäläiseltä häviäis niin paljon shittiä, että mä en enää varmaan ikinä paskos. Ei! Tämä bossi! Oihan vittu. Madam Amberley. So, Crybaby Cortex is all grown up. I see you found employment. All grown up? Ihan kun se sanois, all grown up. I'm an evil scientist. Oh my. Ah, okay. I almost forgot. The treasure. Our treasure. Yes, we are rich. That treasure is stolen property. It's a little late to develop a conscience, Doctor. Personally, I don't care. But I think he... might want his gems back. Koska he vain pystyvät siihen. Vittu. Now, playtime is over. Hyvä taustalla. Playtime is over. Siis miksi se ota siitä? Jaa, mä kuolen, selvä.
Ei. Siis miksi se... Ota siitä, perkele! Siis ota nyt siitä, voi jumalauta! Siis ole totta, kun se ei tarraa siihen vitun paskaan. Ei ole totta! Ei ole totta! Yes! Oh, yes, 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 yes! Ime paskaa! Yes! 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 Oh! Vitun Jeesus peli tästä! Oh. Nyt Cortexin vuoro. Noniin! Mega Tentacles! Let's do this! Jos tää kusee tähän, niin mä paskon jonkun päälle. Piti vissiin jotenkin kikkailla niin, että... Okei. Okay. Yes. Tää on liian helppo, onneks tää vaihe muuten mulla pääsis. Mä en vaan tiedä, onks tää ihmiset yhdestä poikki jos kuolee. Aaaaaa jää! Peipe, peli on läpi! Saatana! Kuole! Paska! Let's get out of here! Tiedättekö mitä? Mä lopetan nyt. Mä rupeen tekemään nyt jotain muuta kuin pelaan oikeesti. Tää on nyt jo sairasta, että mä oon pelannut ihan vitun monta tuntia putkeen. Mä lopetan tähän nyt. Tästä tuli vittu pisin striimi ikinä. Siis perjantaina se joku 3-4 tuntia ja tänään tai sitten tässä niinku lauantai-aamu 10:stä nyt niinku iltapäivä 2. Melkeinpä putkeen pelkkää pelaamista ja striimaamista, niin tää on ihan porskeleen jotain niinku sairasta. Mua ei nyt enää väsytä, mutta niinku, tai silleen osittain. Et pikkasen väsyttää ja pikkasen ei. Mut niinku, tallennan tän peliin nyt kuitenkin. Congratulations! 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 Thank you all.